Hyvät ihan, samalla kuin äsken, omat kripit ja omat tavoitteet. Final fight in Purple Belt Division under 100 kilograms. Simon Kinnostra, Czech against Zux Kristoff, ZR Team Hungary. Oot ja koko ajan itse aktiivinen niiden sun aloitteiden kanssa. Älä odota pelkästään sitä, mitä se kaveri tekee. Onpa erikoinen tapa clinchata. Sormet ristis. Jos te jäljät heittää, niin horjutat ensin. Oot. Tämä oli hyvä! Pidettiin ja se kaardi tiukkana ja koko ajan aktiivinen alta. Sulla on melkein 5 minuuttia aikaa, 2 vasta takana. Täytyy Tiia olla aktiivinen niiden sun sviippiyritysten kanssa siitä. Mulla ei mitään käsitystä, mitä ne mahdat nyt hakea, mutta kuitenkin. Se haku sviippi. Sit lähde avaa sitä kaart. Sä kontrolloit Tiia tosi hyvin sen posturaa koko ajan. Käytä jossain vaiheessa sitä siihen sviippihakuun. Kippa vaan. Lähet rikkoa sitä jotain posturapointtia siitä. Lätä sylös sieltä. On three. Where is Zooks Crystal? Sä oot Tiia 2-0 takana. 3 minuuttia vähän päältä aikaa. Rakennat just tolleen, tosi hyvä. Jos se ei lähde, tulee siitä, niin sä voit käyttää sitä flower sweepinä. Johannesson, Czechman Brana, DJ. Katsotko, hänellä on broderaus hyvässä. Brokaus, DJ Jensen. Tiia kulmaa, kulmaa siihen. Kulmaa vaan. 3 minuuttia. Vai eri puolella? Toiseen suuntaan, toiseen suuntaan. Just sinne. Uudestaan. Toisen jalan alle. Uudestaan vaan. Oma plaattaa, jos uudestaan vaan. Sä voit myös tehdä TP-triangelin siitä. Joo, omien jalkojen takaa kiinni. Molempien omien jalkojen takaa yhteen kiinni. Vedä se alas. Nyt jos saat kädet yhteen sieltä purista, että voi TP-triangelina tulla. Vai sitä tiipit, omien jalkojen takaa, jos saat kiinni. Painoa vaan sinne. Nauha se oma plaatta. Ja nyt ota jalka, ota se jalka. Käytä sviippi päälle. Se tulee se rullaus, anna se rullata, tuu päälle. Joo, päälle, Tiia, päälle. Hyvä. Next there will be medal ceremony for men in purple belts under 100.5 kilograms. Just kimura siihen käteen. Kimura krippi kiinni. Ota kimura krippi kiinni siihen. Sulla on Tiia 1:40 aikaa. Jos sä saat viipin, niin sä pääset johtoon. Sä voit käyttää sitä kimuraa myös viippinä, jos sä et saa sitä tulemaan. Sillä on Tiia alemmat jalat kiittolla. Helvetin kädellä. Tarvii kiskasta suoraksi. Tässä on se Brosille. Osa! Ja Tiia! Hyvä eteen! Ja Tiana! Aja! Aja vielä vähän! Vai se underhookia
aina vaan sillan ympäri, sieltä, omat kädet yhteen. Kädet yhteen, ja kädet yhteen, sviippi, kädet yhteen, sviippi. Kädet yhteen, ja sviippaa se oikealle puolelle, joo joo joo. Aina vaan. Avaa jalat ja siltaa. Joo joo joo, sinne. Ei oo mikään kuristus kiinni, saat ohituspisteet. Hyvä, pisteet tuli Miia, 5-0 ja 50 sekuntia aikaa. Sulla on Tiia 40 sekkaa aikaa vielä. Joo joo. Läskipyörä. Läskirullal ympäri. 30 sekkaa Tiia. Sulla ei ole mikään kiire. 30 sekuntia pysyt siinä vaan. Nyt haet lopetuksen äkkiä. Tule päälle, hae lopetus. Hyvä Miia, 20 sekuntia. Ei edes sitä. Aja sit jalassa kerran perseelle. 10 sekuntia. 10 sekkaa Miia. Hyvä. Paina. Joo, joo, joo. Hyvä. Hieno. Sit lopetus. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää Miia. Ah, se oli siinä. Silvan numero. Hieno matka. Hyvä Miia. Check it, run up with you.